eihän niinku kuulemisesta en osaa ehkä sanoa, mut silloin kun itse innostuin siitä ehkä siinä joku noin vuonna 1992. Ehkä Metallican ja Megadethin ja Panteran alulle panimana. Olen edellä mä en nyt tulla bändeillä kuitenkin joku jossain määrin siihen suuntaan ainakin, varsinkin Panteralla, niin varmaan niin kuin enemmän sitä osastoa ja sitten aika lyhyenkin metallivaiheen jälkeen innostuin sitten enemmän punkista, ja silloinhan siinä iässä se oli sitten tietenkin jyrkkä homma, että pitää olla niin kuin joko tai, ja niin kuin, ensin ehkä punkissa niin kuin vanhemmista bändeistä, että HC-hommat tuli vasta sitten vähän myöhemmin, ja myös sitten oma niin musiikin tekeminen alkoi näihin samoihin aikoihin. Punkissa ehkä sitten oli tärkeänä juttuna sitten se joku tee se itse -meininki. Että siinä vaiheessa tuntui, että hei, että mä voitais itsekin laittaa joku bändi pystyyn. Niin kun ensin aloiteltiin jollain joku ehkä soittamalla jotain kovereita, mutta se ei silloin ollut alun perin niin silleen huutoa, vaan ehkä just jotain vanhempia ja punk-biisejä ja tuommoista. Mutta kyllä siinä vaiheessa, kun ekalla omalla bändillä, eli Oheisvasarassa, jossa Rytmihäiriön kitaristi Janne myös soitti, niin kyllä niin kuin alusta asti omat biisit rupes olemaan ehkä sitten vähän enemmän HC-osastoa. Ja kun ei kuitenkaan koskaan sillä tavalla osannut laulaa mitenkään hirveän hyvin oikeasti, niin ehkä sitä sitten alusta asti korvasi sillä sitten jonkunlaisella aggressiolla. No siis kuten sanoin, niin ehkä nämä coverit, mitä silloin soitettiin, oli just jotain tuommoista enemmän, jotain Pelle Miljoona, Ramones, tämmöistä osastoa, mutta kyllä jostain, kun ehkä Sex Pistols siis kuitenkin se saattoi olla semmoista, kun eka mistä joutui vähän silleen koittaa enemmän revittää joku Anarchy in the UK. Mutta tosiaan vahvemmin sitten, kun oma matsku alko tulemaan. No sitä mä oon toistuvasti ihmetellyt vieläkin, että musta tuntuu, että tyyli ei ollut aina edes mitään vesipulloa mukana treeneissä, että mikä nykyään on kuitenkin ihan niin kuin asia numero yksi, ottaa sitä huikkaa siinä niin kuin joka välissä ja vaikka kesken biisiäkin. Niin että ihan varmasti se ääni siinä ei kestänyt, ja kyllä tuntuu, että se on ollut semmoista joku oppimista vähän kautta linjan näihin päiviin asti lähestulkoon, että kyllä se tuntuu, että nykyään on kuitenkin tavallaan löytänyt sitten ehkä sen niin kuin oman soundinsa ja sen, niin kuin, miten sitä käytetään ja mitä se kestää. Ei oikeastaan. Tai ehkä just niin kuin tämän tyyppisissä laulajissa, ei ehkä enemmän. Jos fiilistelee jotain laulajaa, niin sit se on jotain ihan muuta, ja joku, joka osaa
oikeasti laulaa, mutta en mä osaisi niinku nimetä jotain niinku suosikki huutolaulajaa. No kyllä Phil Anselmo oli aika kova silloin tota, parhaina päivinä, kun lähti myös niinku vitun hyvät melodiset jutut sieltä. En mä oikeastaan muista, mutta tota, kyllä se on ihan kannustava on ollut yleensä aina. Ja varmaankin yli äiti oli jollain melkein ensimmäisellä keikalla. Just ennen vetoa on ehkä hyvä syödä ihan hirveät määrää ruokaa. Tota, kyllä se huomaa, jos tämmöisen virheen on joskus tehnyt. Niin tota, kyllä koittanut pitää semmoista 2 tunnin väliä siinä. Jonkunlaisia tota, äänen avausharjoitteita siinä yleensä yritän tehdä ja verrytellä hartioita ja niskaa ja jotenkin lämmitellä esim. Tota, aika usein skeittaamalla jossain siinä ympäristössä. Sen on todennut hyväksi. Tota. Rentous ja veden juominen ja lämmittely. Joo, tota. Kyllä niinku vähän sama kuin jossain varmaankin pitkä matka juoksussa, että et sä lähde saman tien repiin niin kuin ihan täysin vaan. Niin kuin, vaikka studiossakin niin pari kertaa vetää ensin biisi ihan semmoisella niin kuin tyyliin melkein puheäänellä, niin siinä tuntuu sitten, että äänijänteet ja muut sitten tota, lämpenee ja sitten voidaan ruveta ottaa semmoisia niin kuin oikeita ottoja pikkuhiljaa.